jälleen kerran rauskikeittiö hullunkuriseen maailmaan. Ja tänään me lähdetään valmistamaan esiinnyhtättyä kyyhkystä. Eilen kävin tosiaan poimimassa rouskuja, tehdään siitä kastike. Sitten keitetään jasminiriisiä. Ja totta kai tunnelman keventämiseksi niin mehän vetään kaljaa ja osaaja varmaan ihmisten puolella huomaskin, niin kyllä. Mä en tiedä, osa väittää, että tämä ei ole tulista ja osa väittää, että on. Mutta lähdetään kahtoon tämän myöhemmin. Tää on pitemmin tää paskapuhetta, lähdetäänpä tekemään ruokaa. No siellähän meillä kiehuu riisit ja laitettiin nyt ihan patahan nämä sienet, niin mä teen tähän sen kastikkeen. Niin eipähän tarvitse sotkia niin montaa pannua sun muut. Ja kyllä se siitä. No niin, siinäpä paistellaan kyyhkystä. Paljonpa sitä ei yhdestä kyyhkysestä tule, mutta eikö sitä sanota, että ei se määrä, vaan se laatu. Ja kahtokaa, kun on komia paistillasta. No sielläpä rupeaa pikkuhiljaa sienet olleen siinä kunnossa, että kohta lisätään sinne jauhot ja kerma ja hauvotellaan. Soiko kirkon kello? No niin, sinne lisättiin mustaa pippuria, valkosipulijauhetta ja pikkusen sipulijauhetta. Ja siitäpä ruvetaan hämmentelemään. Silloin kun tehdään sienikastiketta, niin siinä kuulkaas pitää olla niitä sieniä. Ei perkele, kun meitä jonnekin ravintolaan, niin siellä on justiin yksi sieni ja hakkee saatana toista kaveria. Sitten maksaa sitä helvetin kastikkeesta ja peukalonpäin kokoisesta annoksesta monta kymppiä. Hyi helvettiläinen. Siinä pitää olla kunnolla niin, että siinä tulee mahaa täyteen, kun sä syö. Eikä niin, että ensin sinä maksat 60 ja syöt sen ja sen jälkeen painelet tuohon Yliveskan Rosengrillille ja tilaat sieltä vielä makkarapotut kyytipojaksi. No niin, ja lähdetään testaamaan tämmönen hot chip challenge. Voi ettäkö mä lausun kyllä hienosti. Elikkä mitäs täältä löytyy? Täällä on chili maustesekoitusta. No Carolina Reaper ja sitten on jotakin Trinidad morukaa, skorpionia, nakajologia, mustapippuriuutetta ja jotain muuta. Joo, täällä on ihan en muutako pöllistä. Mutta kun pitää tutkia, että et sä oot vaan tuonut perperisää tänne rauskikeittiöön jotakin kiellettyjä aineita. No, mitäs muuta täältä löytyy? No täällähän on sitten, en tiedä, täällä on jotakin systeemejä, mainoksia. Se meni sinne. Voi että mä sain purkkatatuoinnin ja mikäs tää? Sieltä tuli tarra ja tommonen kuin purkkatatuointi. Voi että. Että sähän sanot, että pitäis elikkä kuulemma puolet vettä. Tässä on paskapuheet siksi. Mitään puolia verka.
koko sipsinaa. Onko ne erittäin kiva. No en mä nyt tiedä, potkiiko tämä silleen, että sanohan, että 5 minuuttia pitäisi odottaa vaan. No, on tässä sellainen pikkunen potku on kyllä, että en tiedä tuleeko se semmonen jälkipotku sitten. Nuhia kyllä veti avoiksi koskia. Tää on pikku semmonen polte on, että tai ei tämä niinku semmonen on mitä mä oon kahtonut, mutta osaa kyllä sanoa, että tää on aika semmonen laimia oloinen ja no ei tää kyllä niinku ei tää nyt ihan semmonen oo mitä ne YouTubettajat vettää sitä mustaa. Tämä on varmasti laimiampi versio. Mutta sanotaan, että kyllä pikkusen niinkö tuolla suusakin helmöhti, että on semmonen pikkunen kusiasen potku siellä on, että en tiedä. Joo. Ei se. Mä sanon, että mun oli itsellä Outokset kovemmat. Siinä on Katenaaville pyrkkämallin tatuointi, mutta ei se niinkö ei tämä oo semmoista mitä mä oikeesti ootin. Mä otin paljon pahempaa poltetta semmoista, että ei pysty edes perkele olemaan. En tiedä. Nehän otti ja kielsi, ettei sais hiilihapotettua juomaa juo, mutta otetaan kohta tuosta tämmönen K-menu halavin kusilaakeri tuohon päälle. En mä tiedä. Tuon pitäisi olla mukaan tulinen, mutta en mä kyllä niinkö ei tämä nyt kyllä niinkö semmonen, vaikka tässä oli Carolina Reaperiä ja Nakajolokkia ja vaikka mitä, niin paska. Sanoisinko, että jos pitäisi niinkö 1–5 tähtiä antaa tälle, niin kyllä se on vahva ykkä. Ja mukaan kalia pahentaa nyt paska. Tämmönen haaste tämä oli. Ei tässä ollut kyllä niinkö, ei tulisuutta paskan vertaa. Tai sitten mä oon jo niin hyvin itteni kouluttanut mulla tulisuudella, mutta ei tosiaan, niin ei oo kyllä semmonen. Vaikka aattelin sen, että joo, niin tämä on semmonen oikein tulinen, että lähtee saatana tukkakin päästä, niin ei oo. Ja mitä tuo maksoi tuo? 6 euroa. Niin kyllä mä sanon, että en ois 6 euroa maksanut, jos olisin tiennyt kuin paska tuo oli. Että ei kyllä ollut kovin häävi tämmönen tulisuushaaste. Tuota pystyy melkein tenaavakin syömään, niin ei oo kyllä kovin semmonen hintansa vääretti, mutta voittehan te testata. Normaalista noita saa. Mutta ei siinä. Ruvetaanpa kohta puoliin syömään tuossa ja kateillaan miltä se maistuu. Sen näköinen annos siitä saatiin tehtyä, ei tuonne ihan sitä kauneinta on, mutta makuuhan se ratkaisee. Tällä kertaa on 8 volttista Olvin tuppulapukkia juoman. No. Kylläpä onnistui kastike. Ai että. Ei oo kyllä kyykkysensäkään valittamista. Ja totta kai rehua kylkeä. Eipä tuo paha oo tuo Olvika, että
Tämmösen riistaruuan kanssa sopii erittäin hyvin. Käykää hyvät ihmiset kerran noita sieniä, jotka sienistä tykkää. Ai että. Suolasieniksi haperoilta ja ei haperoilta kun noita kangasrouskuja ja tämmösiä. Niin haperoistakin pystyy tekemään hyvän kastikkeen. On tämä kyllä vaan hyvä. No ei siinä. Minä jatkaa syömistä ja katsellaanpa seuraavia kommervenkkejä sitten seuraavalla videolla. Morjes!